Sokoshotelleissa asustava Onni Orava vietti 10-vuotissyntymäpäiviään iloisesti nuorten ystäviensä seurassa. Päivän sankari on juhlijoille tuttu. Se on kiltti, lapsia rakastava orava. Aikuisille juhlaorava tarjosi seminaarin, jossa pohdittiin Onni Orava-hahmon kantavia teemoja, ystävyyttä ja suvaitsevaisuutta. Sokoshotellit luovutti tilaisuudessa 10 000 euron lahjasekin Mannerheimin lastensuojeluliiton lasten ja nuorten puhelimelle ja netille. Tavoitteena on nuorimaistemme hyvinvoinnin edistäminen. Lasten ja nuorten syrjäytyneisyys ja yksinäisyys on aika yleistä nykypäivänä valitettavasti. Ja Sokoshotellit halusi olla omalta osaltaan tukemassa. Mannerheimin lastensuojeluliiton lasten ja nuorten puhelinto, joka on sitten apuna näille nuorille, jotka ovat yksinäisiä ja haluavat kysellä erilaisia asioita ja saada apua omiin kysymyksiinsä. Paljon. Päivän sankari Onni Orava haluaa erityisesti nyt juhlavuotenaan innostaa lapsia hyvään kaveruuteen, sillä ystävyys on lapsillekin hyvinvoinnin ja terveen itsetunnon lähde. Onni omalla tavallaansa on kaveri ja näyttää esimerkkiä, ja Onni on myöskin se, joka vie tämmöistä tapakulttuuria läpi ja kertoo, miten ruokaillaan ravintolassa ja miten huomioidaan kavereita ja miten hyvät tavat on tärkeitä. Kyllä mä uskon, että Onni osaa omalta osaltaan auttaa sitten tämän tarinan kertomisessa ja tämän viestin viemisessä perille yhdessä lasten vanhempien kanssa. Meidän rossolaisten ihan sydämen asiana on lapsiperheiden arjen ja juhlan helpottaminen, ja Onni Orava on meillä siinä hyvänä maskottina ja kaverina. Rossossa me ollaan otettu niin kuin pääteemaksi, että me tuetaan lasten harrastamista, kannustetaan lapsia liikkumaan monipuolisesti ja myös ruokailemaan monipuolisesti. Onni Oravan syntymäpäivillä siirryttiin laulujen ja leikkien jälkeen herkuttelemaan. Sokoshotelleissa juhlavuosi jatkuu. Me pyrimme siihen, että asiakkaat viihtyvät meillä ja lapsia huomioidaan heti jo siinä vaiheessa, kun he tulevat hotelliin. Eli he saavat tämmöisen Onni Oravan lahjan ja siitä on sitten iloa tuon majoituksen aikana. Juhla päättyi ilmapalloihin ja yllätyslahjoihin. Muisteltavaakin jäi. Se, kun mä sain esiintyä lavalla. Mitä siinä tapahtui? No, se kyseli multa kaikkea ja mä vastasin oikein. Mistä asioista se sulta kyseli? Hyvistä tavoista.